autot näytille ja tuota... Ei helvetti. Väärä auto. Missä se mun auto on? Viime viikonloppuna oli Kvartsin koulutuksessa tää... Mikäs sen nimi nyt on? Vitsi, sillä on vaikea kanavan nimi. Yhtä vaikea kuin Fenrift. Mä tykin kysyä, saa itse esitellä oman kanavan, mutta käydään katsomaan, miten se onnistui siinä teippauksessa. Voi olla, että onnistui paremmin kuin me. Sähän olit siellä Kvartsin teippikoulutuksessa. Siellä oltiin samaan aikaan. Niin oltiin. Mikäslaista sä oot saanut aikaiseksi? Tässähän tää lopputulos on, että meillä oli helvetinmoinen kiire, 3 päivää olikaan teippaukseen aikaa ja ei pystytty panostaa siihen laatuun niin paljon, mitä olisi ehkä välttämättä halunnut, että olisi vältetty pienet virheet ja mokilta, mitä tässä kävi. Mutta siis jos katsoo niin kuin tätä näitä, mitä, se onko tämä eka kerta, kun sä teippaat autoa? Olemme joskus aikaisempaa autoa kanssa koittanut, mutta se ei ollut mitään kehuttavaa jälkeen. Me voidaan katsoa siitä videosta, minkälaista Nikon teippaus oli. Mä en tiedä, onko mun varaa tohon miehen. Silleen mun mielestä aika hyvin onnistunut siihen nähden kyllä. Tää teippi on siis yllättävän helppo käsitellä, että tää vääntyy oikeesti melkeinpä mihin vaan. Että kaikki tommoset 90 kulma-asteet ja nää. Oliko tää Kvartsin oma teippi? Tää on sitä Deluxe-sarjaa, esim. Nää kaikki kulmat nää yhdestä kappaleesta, että nää ei oo niinku osissa teipattu. Niin. Et siinä mielessä taipuu aika hyvin. No, aika hyvin, joo. Ehkä se värisevy saattaa muuttua, jos katsoo tiettyä valoa nähden, jos sitä joutuu taivuttaa, kun lämmittää niin oikeasti paljon. Tää värinä ihan sikan makea, mitä tää erilainen. Anssi tota ehdotti kans. Ja kattoo vähän tätä tommoista ilmiesmustaa ja noihin pultteihin verrattuna niinku samaa sävyä ja tällä oli ajatus. Tämmönen kokonaisuus. Et kannattaa ehdottomasti käydä siis teippauskoulutuksia, jos haluaa omaa autoa teippaa. Ja, ei mitään pahaa sanottavaa. Sieltä saa hyvät neuvot ja opit tähän hommaa ja onnistuu itsekin tuo teko. Kunhan on vaan lämmin paikka ja aikaa tehdä, niin hyvä tulee. Täytyy ottaa kanava haltuun. Premeense. On niinku yhtä vaikeasti lausuttava kuin Fenrift. Niinku mikä juttu tää on, kun aina pitää sitä... Niin no joo. Toiset osaa lausua eri maan kieltä eri tavalla. Mä en hetken katsoa, että onks Hanssi nyt kirjoittanut väärin sen vai? Premise Mod YouTubesta löytyy. Käykää katsoa rakennusvideota. Ja säkin teet sieltä teippikoulutuksesta ilmeisesti video. Joo, mä teen siitä kanssa. Katsotaan mitä saatiin siellä aikaiseksi. Ja jotain välivaiheita siitä, mitä tehtiin sitten. Kauheesti ei ehitty ottaa siitä materiaalia, mutta jotain. Mut me tehtiin sieltä materiaalia, että miten teipataan. Joo, niin. Kyllä meillä sen koulutuksesta jotain jo. Noni. Hei, kiitoksia autoesittelystä. Ei mitään. Kiitos sulle ja oli mukava tavata ja nähdään varmasti jatkossakin. Jees. Tuleeko tästä joku hauska joke, että sä kättelet kaikki? Ei. Mä tulin, sä toit auton nyt tänne. Voitko sä esitellä sen meille? Joo, voidamme. Mikä homma? Mikä tää on? Se on Nissan S14. Mitä sillä tehdään? Sillä ajetaan paljon luisua sun onks kanssa. Onko sulla jotain aktiviteetteja täällä? Onko täällä jotain kilpailuja? Voidaan me juosta kilpaa, jos sä haluat. Oikeesti. Oikeesti. Otetaan juoksus. Otetaan. Kumpi ekana koskettaa tohon seinään? Mitä tota seinää? Niin. NYT. Nyt! Tää on hyvä, että juoksee, niin sulla on jotain muitakin lajeja, mitä sä harrastat. No riftingiä tulee harrastettu. Mä oon joskus nähnyt tää auto, mutta tää oli erinäköinen silloin. No vähän eri värimaailma. Pinkkihän se oli silloinkin, mutta... Mitä erikoista tässä on? Mulla oli itse asiassa tossa sellainen yhteen tapahtuma, sä kysyit, että kuinka rifting-auto eroaa normiautosta. Niin. Piti vastata sellaisen kysymyksen. Leimaa. Niin. Mä sanoin, että no käytännössähän se on vain paranneltu auto. Niin. Mut siellä on 800 hevosvoimaa ja renkaat kääntyy puolet enemmän kuin muualla. Jos sanotaan tuohon, että formulassa ja... niin saman verran hevosvoimia. Vähän niin kuin niin, kansankielellä. Niin, kyllä. Tai Ferrarissa on niin kuin 500, 600. Niin, ja äiti siinä kaloksessa. On 100. Niin. Tai 80. Riippuu, onko otettu iso lohko vai niin. Pikkulohko. Paljon niistä raksista niitä niin. Vaihtoehtoja. Kyllä.
Sä voitit radalle komin sarjan. Joo, sitä tuli ajettua ja se voitettiin. Olet ollut juontajana ja kaikkea hommaa. No joo, tehty. Mä oon päässyt sellaisen legendaarisen drifting tiimin, Finn Driftin osastollekin juontamaan itse. Niin muuten oli. Missäkin sätkin oot muuten juontanut? Olisiko 2013 ollut? Kyllä. Tänä vuonna vedetään kovasti. Meillä on sama rengas. Ai, meillä on sama. Sailunilla ja mä en Sailunilla. Joo, kyllä Sailunilla. Mä ajattelen Nikoltahan sitä lailla. Joo, sama osoite. Se on. Katsotaan, en tiedä. Latviassa testattu ja sillä lähdetään vetämään. Onnea kautta. 18.5. Siellä muuten nähdään. Mekin ollaan siellä. Siellä ollaan, jes. Tuu säkin. Ja jos et uskalla jää kotiin. Moi, mä oon Puuhistelu. Mä oon Niko, moi. Ei oo koskaan nähty. Mä en noin lyhyitä miehiä yleensä löyä mistään. Mä katson niitä yli. Mikä on rooli? Ai mun rooli? Järjestelet jotain asiaa. Mä oon puuhamies Petteri. Mitä sä puuhailet? Mä puuhailen niin... Nopeesti. No, niin. Ei meillä ole filmiä hyvä päiväksi. Varmaan pääpaino tällä hetkellä on tuossa FPDA-toiminnassa. Et siellä missä oot sä huomannut, että teidän Niklaksen auto on sillä osastolla. Se on mun järkkäämä osa. Me tuotiin tänne Amerikan Carsolle. Onko se sama asia? Joo, kyllä. Se on vähän niin kuin sama asia. No siis, tällä eli sä järjestät Amerikan Carsolle? Ei nyt sentään. Mutta jotain siis, Puhis järjestelee asioita. Me mennään jatkaa kierrosta. Oi, haluatte nähdä? Joo. Yes. Eli tavattiin OCS:ssä järjestäjä tässä, sillä on tämmönen oma tuuninkiauto kanssa, mutta hieno auto, mennään jatkaa. Morjens, alusta olla esillä. Mitäs teillä on täällä? Meillä on täällä Maximilierinkin messu kautta näyttely, spesiaalivetoja, noin 15 minuuttia per ukko. Ja... Mikä tää on tää Maximilierinkin? Maximilierinkihän on Suomen Drifting Podcast, tulee toistaiseksi joka toinen perjantai kello 20.00 YouTubessa livenä ja noin pari kolme tuntia on nyt vakiintunut lähetysaika. Elikkä niin me otettiin tuolla Kaukasen kanssa skaapaa, että me juostiin. Niin mä en rupee nyt juoksemaan. Mitä me tehtäis? Mitä me tehtäis? Voidaan vaan tää kättä. Onko me oikealla vai vasemmalla? Se taitaa olla aika sama millä me väännetään. Mä luulen, että tää lopputulos on jollain tavalla arvattavissa, mutta... Mitähän tässä käynyt? No en niinku yhtään tiedä. Noniin. Saanko ottaa täältä kiinni? Aataan. 3, 2, 1, vän. No ei tässä on mitään järkeä. Kohta lähtee ukkoja pöytään. Ei tää kyllä, tää ei onnistu. Ei, miksi toisen naama näyttää polo-autolta? Hyvä auto. En voittanut. Mä ajattelin, että Juvalla nyt ehkä pakko taputtaa vähän, kun mielestäni on niinku 10 senttiä paksu suoni rupes pankkaan, että jumala, tässä saa kohta joku aivoverenvuoro. Mennään johonkin muihin kilpailuihin. Tässä on. Mä oon Niko. Keskikorven Mika. Mitä sä teet? Ai, työkseni vai nyt? Ei mua se kiinnosta, mutta harrastatko sä jotain autourheilua? Joo, driftingiä koittanut yrittää ajaa. Joo, onko sä pärjännyt? Mä samalla niin kuin sääkin, että yrittänyt koittanut. Onko sä pärjännyt? Mä en oo meinaa. Onko sä pärjännyt? Tuurilla on joskus menty, että vähän sen niin kuin... Oot sä voittanut ikinä? Oon mä joskus voittanut. Okei, mä en oo voittanut. Miltä se tuntuu voittaa? Ihan hyvä, siitä on kyllä aika kauan, että tässä on hippohihot sillä. Aivan. Ei, mä voitin äsken hipassa. No niin, oot säkin voittanut. Haluatko sä näyttää, minkälainen auto sulla? Se on vihreä. Kyllä. Täällä on BMW. Se on. Mikä BMW se on? Auto on E91, joka on vähän faceliftattu sitten tuommoiseksi F31. Ja... Onko se niinku uudempi keula? Mennään katsoa tosta keulasta. Tämähän on niinku ihan pakasta vedetty auto. Mitä sulla varaa tällaisella ahdosta driftingiä? No, katsotaanko... tekee semmoista vanhasta autosta, tekee semmoisen niinku uuden näköisen, niin se riittää. Ei sitä kukaan huomaa sillä. Miksi nämä on vinossa nämä Pemari-koneet? Älä muuta sano. Mä oon yrittänyt suoristaa sitä, mutta kun liipohoja meni jo niin vinoon, niin ei vittänyt enemmän. Niin. Se olisi paljon hienompi, kun se olisi näin, mutta sitten pitäisi laittaa kuivasumppu siihen ja kaikki muutenkin. Kun ne... Niin. En minä ymmärrä. Onko tässä tehoa? Tää paljon hyvin vähän. Tehoa? No, mä en ole päässyt vielä penkkiin, niin mä en tiedä. Mitä sä veikkaat, että siinä on? 700 jotakin. Siinä on aika paljon. Se on enemmän kuin normaaliautossa. On, se on enemmän kuin normaaliautossa. Mutta en mä tiedä, riittääkö se. Mä oon panostanut tähän alustaan niin paljon, että
mulla on kulma pitua niin paljon, että se ei jaksa sulaa. Sä ajat aika pystyssä, mä oon enempi keravaasennossa. Vielä vähän niinku enempi näin. Meillä se on nivala-asento. Nivala-asento. Meillä se on tää keravaasento sitä. Tiedätkö mitä, Mika? No. Tää on hienosti tehty auto. Tää on niinku, tää on clean ja tää on siisti. Mä oon kyllä vähän kateellinen. Ja siellä on sitten takapontti tavaroille ja... Ja? Mikä parasta? Oho. Kyllä. Siitä tulee lasiikutinen vielä, mutta valitettavasti se tänne kerenni. Ja mä veikkaan, että mä en kerkeä sitä kauan alakukkaansa. Täällä on niinku kaikki on tämmöstä, niin mihinkään ei voi sitten odottaa. Niin, vaan tuoltakin puuttuu ne kuralapät vielä. Joo, ei se on niin just. Meinasin vaan, että nyt kun jo, jos on vähän epätasaisuutta ja kuraa, niin nää on kyllä ihan täynnä sitten kuraa täällä. Se on vähän. Eikä toi, ei paremmin ottaa ressiä missä kaikista asioista niin paljon. Joo, mä harvemmin otan ressiä. Hei, Mika. Kiitos, sulla on hieno auto. Tsemppiä kauden kisoja. Me varmaan nähdään muuten itseasiassa viivalla. Niin nähdään. Sä oot Suomen mestari driftingissä. Kyllä. Miltä se nyt on niinku tuntunut? Mitä se on tuonut? Ja... Se on tuonut totta kai ylpeyttä. Joo. Ja sponsorien hankkiminen on vähän helpottunut. Hieno. Ei huomattava ero, että ei kuskit kannata sen takia ajaa Suomen mestaruutta. Ei ne siltikään niinku käsi ojostuu. Elikkä sä oot hyvä ajaa driftingiä. Mä näin tuolla liukumäen, niin mennäänkö laskemaan liukumäkään? Ei. Laskaapa liukumäen. Ei. En mä tuon liukumäen. Mä toinen voitto. Luovutusvoitto. Meikäläinen voitti. Moi. Moi. Mitäs tää tehdään? Tuossa on sun auto. Haluatko kertoa siitä? Tässä on mun driftingauto. Eli säkin driftaat? Juu. Kerro vähän mikä auto. Mikä juttu? Tää on E46 Memmi ja nyt me ahdettiin se tän talven aikana. Mitä se tarkoittaa, että ahdetaan? Laitatteko föönin sinne vai? Joo, me laitettiin semmonen hiusteen kuiva ja semmonen iso. Minkä merkkinen? Holsetti. Eiks ne mitkä ne on? Brownin tuulettimet? Niin, Browniin me mietittiin kans juu, mut joo, paljon siinä teho? Nyt ei tiedetä vielä, ei olla vielä käyty penkissä. Okei. Okay. Talven aikana meidän sähkömies veti kokonaan uudet sähköt. Ihan revittiin talven aikaan kaikki vanhat pois. Ja okay. Siinä on ollut hänelle kova homma. Ja sitten sinne laitettiin turbo ja nyt saatiin pari päivää sitten käyntiin. Ja vähän pikkujuttuja puuttuu vielä. Sitten mitä, penkkiin. Ja... Mitä sarjaa sä lähdet ajaa? Pro 2 nyt. Eli radalle komin Pro 2. Okei. Okay. Toi on pinkki toi sun auto. Mm. Niin, tuolla on tämmönen toinen pinkki. Kuuluvan. Mennäänkö tätä kilpailu? Mennäänkö kattoo? Tuolla semmonen... Joo. Otat haasteen vastaan. Apua. Otan. Rupeeks hahmottuu? Ei. Siis, ai toi liukumäki. Aa, oh, bingo! Vitsi. N-Y-T, nyt! Varas lähtee. Kiitos. Voitto oli lähellä. Tällä kertaa Niko voitti. Jee, voi vaan laskea liukumäkeen. Kohta pääsee pois täältä. Niin kiva kun täällä on ollut. 15 minuuttia vielä. Joo. American Car Show 2019 alkaa olla paketissa. Oli aika makeet messut. Lauantaina oli tosi paljon porukkaa. Torstaina tuotiin autot tänne. Kaikki sujui suunnitelman mukaisesti. Oltiin aikataulussa hyvissä ajoin täällä. Perjantaina oltiin täällä sitten niin kuin edustamassa
jakamassa nimmareita ja tapaamassa messu, näyttely, vieraita, kävijöitä, asiakkaita, mitä nämä nyt on. Lauantaina sama juttu, eli eilen. Ja. Sitten oli eilen vähän tuossa yhteistyökumppaneiden kanssa iltaneuvotteluita ja itse asiassa yhteistyökumppaneetkin kävi aika kivasti täällä paikan päällä. Ja kaikkein niin kuin mieleen painovinta tuossa on se, että jengi on dikkaillut näistä meidän videoista ja se on kyllä saanut hyvää palautetta siitä, että jaksaa tehdä näitä videoita ja jatkaa, koska se on tärkeä se palaute, mitä me saatiin täältä. Tuli hyvää sen mieleen ja tiedetään, että näillä on niin kuin kysyntää, kun tultiin meillä tässä kertomaan. Se oli ihan kiva juttu, että oli kiva käydä täällä.